Ja tapahtui niinä päivinä, että mentalisti Poskiparalta tuli kevyt internet-tervehdys, jossa hän teki asioita setelille ja sai sen setelin tarttumaan hänen sormeensa ja leijumaan ympäriinsä. Ja sattuipa niinä aikoina myös niin, että koko maa oli verolle pantava ja itse kullakin oli rahasta puhetta ja tunnetusti se, mistä on puhe, siitä on puute. Ja koska näinä päivinä vaikutti myös eräs hämäläinen henkilö, joka omasta mielestään oli erittäin tottunut siihen, että hän hieroo asioita ja saa ne sen jälkeen nousemaan, päätti, että on soveliasta käydä hieman avautumassa ammattitaikureille näiden omista tempuista ja erityisesti näihin omiin temppuihin liittyvistä salaisuuksista. This is not very clever thing to do, Tuomo boy. Tosiaan tämä video ei ole kai mikään virallinen kollaboraatio. En nyt sano, että on varsinainen call-outkaa, mutta ei tämä nyt ihan hirveän kaukana siitä ole. Eli mentalisti Poskiparta on tämmöinen suomalainen taikuri. Hän on erittäin kuuluisa ja kaiken valitettavan lisäksi niin kuuluisuus, niin siihen liittyy toinen juttu, mikä siihen ei välttämättä liity, mutta juuri tässä tapauksessa liittyy. He's pretty damn good. Ja siinä mielessä on tosiaan hyvä huomata, että hän vähän niin kuin haastoi minut ja hän antoi myöskin luvan käyttää tätä videota tässä yhteydessä, eli minua on toisin sanoen kannustettu toisintamaan tämä temppu, mikä tietenkin on vähän hankala asia, koska minä en ole mikään ammattitaikuri. Toisaalta mun on vähän pakko käyttää tämmöistä ad hoc-tyyppistä ratkaisua sen takia, että monet ammattitaikurit on tosi hyviä myöskin niin sanotuissa helpoissa asioissa ja usein varsinkin niissä. Eli jos nyt otetaan tämmöinen maailman yksinkertaisin palmaus, niin joo, sä pystyt tavallaan niin kuin opettelemaan, että miten taikurit tekee sen piilotuksen, mutta se, että se ei tavallaan näy kamerassa, niin on tavallaan semmoinen oma juttunsa. Ja mä oon ihan varma siitä, että vähintään 80% ajasta ja vähintään hidastuksena niin jokainen tietää aina, että kumpaan käteen mä sen piilotan. Ja mä teen sen vaan näin. It's in my hand. Ja tavallaan se, että mä tiedän, miten se tehdään, ja sit mä jotenkin köppäilen sen suuntaan. Niin se ei ole kauhean vaikuttavaa. Ja tavallaan mä en missään tapauksessa pysty toisintamaan tämmöstä ammattilaisen reaktiota, mikä tietysti on hyvä syy pitää tuppaa kiinni joskus, mutta it's not how I roll. I fuck around and then I find out. Ja tavallaan se, että mä tavallaan selitän sen tempun, mikä on se, mitä mä siinä olin alun perinkin tekemässä. Eli mä sanon, että mä pystyn olemaan yhtä hyvä taikuri kuin siinä, vaan se oli just sitä vihjailua siitä, että ei tossa setelis näyttää olevan tommonen juttu, että miten se temppu selittyy. Niin se on tavallaan se, mikä riittää mulle, koska se on tavallaan se, mistä mä lähdin liikenteeseen. Mutta siitä huolimatta nyt käytän tätä hänen videotaan tässä ja yritän reagoida siihen, mutta tässä on tietenkin semmosia tiettyjä ongelmia ja rajoitteita. Ensinnäkin se, että herra Poskiparta käyttää tässä hänen tempussaan rahaa, mutta se minulla toki on paksu lompakko. Mutta se lompakon paksuus johtuu siitä, että täällä on tiirikkasetti ja sen lisäksi siellä on toinen tiirikkasetti. Eli mulla ei niin sanotusti ole tällaista cash mania ihan hirveästi ympärinsä heitettäväksi, saati leijutettavaksi. Ja minä luonnollisesti en suostu hyväksymään olemaan sellaisessa tilanteessa, missä ainut asia, joka nousee ja lentää irralle ja erilleen, on mun ego. Joten mä käytän tämmöisiä laskulappuja. Meillä tulee laskut tällaisissa kirjekuorissa paperilaskuina ja minulla niitä kyllä riittää. Joten sen vuoksi teen temppuni sitten näillä. Ja toisaalta sitten, koska minä olen minä,
niin sen sijaan, että käyttäisin näkymättömiä siimoja ja muita, mitä uskon aina kussakin yhteydessä käytettävän, niin käytän sitten tämmöistä erittäin huomaamatonta narua, jotta ihmiset mahdollisesti ymmärtävät, että mitä minä olen ajatellut mahdollisesti väärin. Nämä temppujen tekemiseen liittyvät rajoitteet on tosi tärkeitä, koska ne johtaa siihen, että mä en esimerkiksi yritä toisintaa tarkasti esimerkiksi sitä, että mitä jotain erikoistyökaluja tai muita vastaavia on käytetty. Ja kieltämättä esimerkiksi, jos sulla on joku siima, joka on näkymätön HD-kuvassa, niin se on itsessään semmoinen haaste. Ja tämä on tavallaan se, että sun on ehkä vähän tarpeettomankin helppoa kuvitella, että sulla on joku semmoinen näkymätön siima, vaikka sitten mulla näkyy siinä joku tämmöinen vaaleanpunainen paksu naru, ja sitten sä vaan kuvittelet, että kun se on vaan tarpeeksi ohut, niin se ei näy siinä kamerassa. Mutta oikeasti se voi olla niin, että vaikka sulla olisi mitä ohuin siima, niin se näkyy silti HD-luokan kamerassa, ja siinä mielessä se selitys silloinkin, kun siinä niin kuin tavallaan tulee semmoinen tietty uskottavuus, että hei, noinhan se voisi toimia, niin se vaatisi silti vähintään sen, että tiedetään se joku spesiaali siima, joka tekee sen näkymättömyyden oikeaksi näkymättömyydeksi HD-kamerassa. Että vaikka se olisi tehtykin siinä nuoralla, niin siinä on usein tällaista spesifiä tietoisuutta. Ja tosiaan tämän videon tarkoitus on tavallaan dekonstruoida tämmöinen temppu, mikä nyt selvästi ei herra Poskiparalla ole mitenkään varmasti prio ykkösenä hänen omalla temppulistallaan, että on näytti sellaiselta kevyeltä sivutempulta. Eli tässä ei ole hänellä ehkä samanlaista ammatillista, sanotaanko, kunniaa takana kuin jossain Pennetellerin luodin nappaustempussa, mikä on semmoinen, että moni sitä yrittää debunkata ja dekonstruoida, että miten se temppu on tehty. Ja mulla tavallaan on idea, että mä yritän selvittää, mitä tässä tempussa on tehty, mutta mä en lupaa, että mä pääsen oikeaan tulokseen. Ja sen takia tää on myöskin samanaikaisesti vähän tämmönen opetusmetodi siitä, että miten mä lähestyn kaikkia asioita myös silloinkin, kun ne on niinku politiikkaa tai jotain muuta aihetta. Eli fuck around and find out. Se on mun suosikki metodi. Fuck around. I fucked around. Now I will find out. And you will too. Lähdetäänpä ratkomaan tätä itse varsinaista temppua. Tämä on itse asiassa, lähdetään luomaan helvetin tyhmiä teorioita ja debunkkaamaan niitä, ja tätä kautta lähestytään totuutta tämmöisenä fallibilistisena prosessina, joka muistuttaa meitä Karl Popperista. Usein kun jotain asioita halutaan levitoivan, niin siihen voidaan käyttää mitä yksinkertaisimpia viritelmiä. Eli esimerkiksi henkaria. Ja silloin siinä yleensä näkyy jollain tavalla se, että sitä esinettä pidetään jossakin kiinni. Ja tämä antaa tällaisia tiettyjä vihjeitä siitä, että jos siinä on joku tuki mahaa vasten, niin se tuki hyvin helposti näkyy ja se rajaa niitä kulmia, että mistä voidaan näyttää asiaa. Eli esimerkiksi tästä kulmasta niin se henkari hyvin helposti näkyisi sieltä alta. Not very subtle. Mutta joo, siinä näkyy selvästi se, että meillä on tässä sellainen tarkka hetki, josta me niin kuin nähdään ihan selvästi, että Poskiparalla ei ole mitään tällaista varsiviritelmää siellä kaiken takana. Että hän käyttää jotain ihan muuta menetelmää ja se on just se, että me nähdään sinne alle, me nähdään sinne päälle, se sama esine kiertää. Niin että me nähdään, että sen alla ja sen päällä ei ole mitään, joka voisi peittää esimerkiksi tämmöisen huomaamattoman pienen varren. Tämä on mun mielestä erittäin diskreetti, koska mä oon tikarimies. Tämä on just semmoinen, että yps, you can't see it, it's in your liver. Mutta tämä on siis tosiaan tämmöinen renessanssiajan käytännössä tämmöinen assassinointi ja henkilökohtaisesti erimielisyyksien selvittämispuukko, että tämä ei olisi tosiaan sotilastarkoitukseen käytetty, eikä tämä oikein käytännöllinenkään ole, jolloin tälle ei ole muuta kuin historiallista arvoa, ja silloin historiallisena aikana sille ei varmaan ollut mitään laillisia käyttötapoja. But I digress, like I always do when I talk about things I love. Mutta mietitään jotain vähän järkevämpää. Mennään puhumaan naruista. Se, mikä tuossa setelissä itselläni kiinnitti huomiota, niin oli se, että Poskiparta oli laittanut siihen
taitoksen. Ja tämä taitos, se on aina mulle vihje, koska taitospaperissa se tarkoittaa kahta asiaa. Siihen joko, sanotaanko, ripustetaan jotain, tai sitten vaihtoehtoisesti sille tehdään jotain muuta sen taitoksen kautta, että se taitos piilottaa joku kiinnikkeen tai jotakin. Eli se, aina kun sä näet taitoksen jossain setelitempussa, niin se on semmoinen, että mihin mä kiinnitän huomiota. Että siihen on useita juttuja, mitä siihen voidaan tehdä. Mutta se ehkä tavallisin on se, että naruun on kiva ripustaa asioita. Se on vähän niin kuin ovesta pääsee sisälle asioihin. Että jos sä otat taittamattoman lapun, niin sitä on huomattavasti vaikeampi saada pysymään paperin päällä, että se lipsahtaa sitä pois. Mutta jos siinä on tämmöinen taitos, niin johan pysyy helpommin, paitsi just silloin, kun kameraan pitää näyttää. Mutta joo, tää on suhteellisen yksinkertainen, niin sitä pystyy jopa liikuttelemaan siellä. Ei putoa. Yritäpä samaa ilman taitosta. Hard as fuck. Ja tällöin tässä tietysti päästään siihen, että ensimmäinen teoria on se, että se olisi tämmöinen kaunis avustaja. Ja sit sulla on naru hampaitteen väliin jumitettuna suussa. Ja sit se kaunis avustaja siirtää sitä. Ja sä näet silloin sinne alle. Ja koska se on ohut siioon, niin se ei näy. Ja sä saat toisinnettyä kaiken sen, mikä hitääkin. Mutta tää on tietysti vaikea. Tää vaatisi avustajan ja tää ei oikeesti oo se, minkä mä uskon, että siinä on tapahtunut. Ja jos nyt mietitään sitä tän tempun toisintamista, niin ehkä helpoin tapa on se, että otetaan tällaista täysin huomaamatonta ja näkymätöntä Jeesus-teippiä ja tehdään siitä jonkun tämmönen adhesio sormeen. Ja sen avulla saa varsin hyvin toisinnettua sen vaiheen, missä sitä hierotaan ja sitten sen jälkeen se levitoi sun sormessa. Mutta valitettavasti tässä oli tällainen juttu. Ja siinä on se toinen juttu tietysti se, että poskiparallaan se sormi ihan selkeästi irtoaa. Eli tää tällaiset erinäköiset adhesioleikit niin ei vaan ole kauhean uskottavia. Ja tietysti tää on painavampaa paperia, niin se asettaa kovemmat vaatimukset sille, että miten joku asia voi pysyä teipissä. Ja tietysti jos on jotain oikein hyvää kaksipuolista teippiä, niin tää temppu sujuu näppärämmin. Mutta sä niin kun terveellä järjellä ymmärrät, että tää ei ole varmaan kauhean uskottava tapa rekonstruoida tätä temppua. Keksitään jotain järkevämpää. Ja tietenkin, kun me mietitään näkymättömiä nuoria ja muita, niin on muitakin tapoja saada esineet vähän niin kuin levitoimaan. Tästä päästiin vähän semmoiseen, no itse asiassa siihen ensimmäiseen teoriaan, mikä mulla tulee mieleen, mutta on tässä tätä aikaisemmin jotenkin hauskempaa ampua alas myöhemmin tulleet tämmöisiä pikkuspekulaatioita, jotka on ilmiselvästi huomattavasti naurettavampia, koska tää luo tavallaan sen tarinan siitä, että tässä mennään tyhmistä ideoista kohti mutkikkaampia tai vähemmän ilmiselviä tai mielenkiintoisempia tai jopa laadullisesti parempia ratkaisuja. Sen takia mulla on tässä tällainen erittäin huomaamaton kiinnike, jonka tein erittäin huomaamattomalla Jeesus-teipillä ja sen sitten tosiansa olen kiinnittänyt tähän leijuskelee aika vapaasti. Ja tästä päästiin siihen, että mä näin, että toi kuvakulma ja tausta tuossa herralla oli jotenkin erikoinen. Ja mä olin silleen, että johtuisiko se siitä, että itse asiassa se, mikä siellä taustalla on, ei olisi ollenkaan seinä, vaan se olisi sen sijaan katto. Koska sen jälkeen me voitaisiin tehdä niin, että me voitaisiin kuvitella, että herralla on tämmöinen huomaamaton biologinen naru. Hänellä nimittäin on sellainen asia kuin parta nimeään myöten, mutta hänellä on sellainen myös oikeasti. Ja jos sä kiinnität jollain hyvällä kiinnityksellä jonkun setelin, niin sä oikeasti pystyt tekemään niin, että hops, sä laitat sen. Yrittäkää nyt olla välittämättä, koska tossa saattaa näkyä jotain naarmuja sen takia, että mä oon lyönyt sinne miekalla. Mutta periaatteessa tässähän sitä pystyy. Ja mä kiinnitin huomioon, että tämä seteli yleensä ei käy kauhean alhaalla, mikä niinku vastasi just sitä, että se menee siihen, mihin ne sen partakarvat antaa myöten. Ja tämähän leijuskelee tässä aika kivasti. Tosin siis tässä huomaa, että tähän tulee tällainen heiluriliike, mitä ei näy tuossa poskiparran videossa. Toinen, mikä tässä näkyy, niin on se, että tämä saattaa helposti ottaa tällaista sivusuuntaista liikettä, mitä ei myöskään näy tuossa Herra Taikurin videossa. Ja sen lisäksi tietysti sitten tämä tämmöinen roikottelu, niin se vaikuttaisi tämän herran nimikkopiirteeseen, eli nämä hänen partansahan sojottavat
hyvinkin tiiviisti alaspäin, jolloin hänen olisi jotenkin pitänyt sementoida ne kaikki hyvinkin kiinni tähän hänen torsoonsa erinäköisillä kiinnikkeillä. En pidä tätä hirvittävän todennäköisenä. Toisin sanoen, jos tällaisen tempun tekisi, niin luulisi, että sen huomaisi siitä partakarvastosta. Tämä oli minusta hauska ja mielenkiintoinen teoria siihen, että miten tämmöinen leijumisefekti saadaan aikaiseksi, mutta en usko, että se on se, mistä tässä on kysymys. Yleensä magiikassa, vähän niin kuin normaalielämässäkin, niin kannattaa miettiä asioita vähän yksinkertaisemmin. Ja tässä yksinkertaisuudessa tietysti auttaa se, että on minä. Mä oon omalla tavallani aika yksinkertainen kaveri. Ja tällöin meillä on joku tämmöinen paperi, missä on taitos, niin se tekee muutakin kuin roikkuu siitä. Se nimittäin voi toimia tukena. Eli me voidaan asettaa se pinnalle ja se pysyy sen jälkeen aika hyvin pystyssä sellaisenaan. Et me voidaan asettaa se tähän ja sen jälkeen se kulma pitää sen aika vakaana. Ilman sitä kulmaa se ei pysyisi yhtä vakaana se, jolla mä ajattelin, että meidän pitää rakentaa sille jonkinnäköinen pinta. Ja mehän tiedetään tietysti, että perinteisesti kaikki lapsetkin on rakentanut niitä erinäköisiä pintoja. Niillä on niitä temppuja, mitä ne tekee niillä kuminauhoilla ja muuta. Mä en ole koskaan oppinut niitä. Mutta toisaalta ei mun tarvii opetella kuin tämän kummosempaa välttämättä. Et jos mä nyt tästä kietastaan vähän lyhyemmäksi, niin tämähän rupeaa olemaan jo niinku riittävä. Tämä paperi on tosi vähän iso, mutta sitä ei saa sillä yhtä hyvin toimimaan. Ja useimmiten, kun mä oon nähnyt näitä temppuja tehtävän, niin se on ollut malli, niillä on joku ranteessa joku toinen pää sitä nuoraa ja toinen pää toisessa päässä rannetta. Ja sitten ne jännittää siitä semmoisen tason, jolle ne sen paperin jollain tavalla asettaa. Ja sen jälkeenhän se mahdollisesti, jos sä olet taitava, niin aika hyvin pysyy siinä. Tosin mitä isompi paperi, niin sitä vaikeampi tämä varmaan on tehdä, niin tämä on mulle ehkä aavistuksen hankalampi. Konsepti on periaatteessa tämä. Ja niin kuin mä uskon, että tämä on se peruskonsepti, millä se on tehty, just sen takia, että se paperi näyttää seuraavan tosi hyvin herra mentalistin käsien liikkeitä, jolloin sellainen ulkopuolinen ohjaaja ei ole kauhean uskottava. Jos se paperi leijailisi pappausasteisemmin, niin sitten siinä olisi varmasti ulkopuolinen jostain syystä taikureiden suosimasti kaunis avustaja. Ja tavallaan se, että miten se sitten se naru on, niin se tietysti vaihtelee. Eli tämä on, jos sitä tekee pitkällä nuoralla, niin tämä on varmaan se kätevin tapa, että se on niinku ranteiden ympärillä, mutta en mä näe mitään ongelmaa siinä, että jos käyttää pienempää seteliä kuin tätä, että se olisi niinku malliin tässä tai jopa niin, että se on vaan näiden etusormien välissä. Ja sitten tietysti se, että miten pitkä se naru on, niin se on toinen asia. Mutta periaatteessa tähän saa rakennettua tämmöisen pinnan ja siihen pintaan voi laittaa asioita. Ja se, mikä mulla kiinnitti huomiota, että usein kun mä oon nähnyt, että taikurit tekee näitä nuoratemppuja, niin niillä on kädet näin ja sitten se tavallaan se paperi tasapainoilee niin kuin tässä. Se on ollut se idea. Mutta tosiaan tämä on selvästi vähän vaikeampi, koska hänellä on ne kädet selkeästi ylöspäin, jolloin se niin kuin näyttää just sen, että hei, näissä sormien välissä ei ole se, missä se roikkuu, mihin se on yleensä helpoin laittaa. Tämä uskon, että se on joko näin tai sitten ihan suoraan ranteissa asti. Ja tosiaan sitten se sen narun pituus on tietysti se, mistä se loput on kiinni. Että mulla on tämän vakiomittainen luuppi ja tuolta se näyttää. Eli mä uskoisin, että tämä on se, miten se temppu on oikeasti tehty, tosin siis ei näin huomaamattomalla nuoralla, vaan jollain huomattavasti fiksummalla. Mutta joo, sori herra mentalisti, että vähän satuin vittuilemaan teille. Hyvää joulua. Me eletään ihmeiden aikaa. Ja tässä on pieni ihme, jota voit kokeilla kotona. Ja niin varmemmaksi vakeeksi, mähän en tiedä, onko tämä mun selitys oikeasti se, miten tämä temppu on tehty. Tämä on vaan semmoinen, että miten mä uskoisin, että se on tehty. Ja tässä mä en ole sanonut mitään tosiaan sellaista varsinaista kollaboraatiota, enkä selitystä, että miten tämä temppu on oikeasti tehnyt, joten tämä minun vastaukseni ei välttämättä ole lopullinen teoria. Tällä hetkellä se on se minun tämän hetken paras teoria, jonka voi kumota antamalla parempia teorioita. Ja se, että ne temput tekee paremmin, niin se ei välttämättä riitä. Sen selityksen tulee olla parempi. Mutta tietysti se, että joku tekee sen tempun paremmin kuin minä, it's not a feat, as you saw.